Oletko koskaan miettinyt, miksi verbin perässä on as, jos tekijänä on hän, tai vaikka everyone tai someone? Älä mieti enää. Tässä tarina. Minä persona halusi muiden persoonapronominien seuraavan itseään. Ja muut persoonapronominit olivat sitä mieltä, että okei, kuulostaa hyvältä. Mutta ne olivat kuitenkin uteliaita tietämään, että mitä se minä heidän halusi tekevän. Minä ehdotti, että he kaikki taivuttaisivat verbin samalla tavalla ja muut persoonat olivat samaa mieltä. Kunnes hän ehdotti, että entäs jos verbin perään lisätäänkin s? Siitä kun minä suuttui ja sanoi ei. Minä sanoi, että hän ei voisi enää leikkiä muiden kanssa. Niinpä hän karkoitettiin omalle saarelleen ja hän sai ottaa myös s:n mukaansa. Siitä lähtien kaikki muut persoonat taivuttivat verbit samoin, ja hän piti hauskaa ässänsä kanssa omalla saarellaan. Minä vei asioita vielä pidemmälle. Se halusi kaikkien persoonien taivuttavan be-verbin samalla tavalla, mutta juuri silloin muut persoonat löysivät oman mielipiteensä ja kapinoivat. Ja hän erottui yhä joukosta. Myöhemmin hänen joukkoon liittyy myös muita. Niinpä verbit saavat S:n peräänsä, jos tekijänä on vaikkapa everyone. Sen pituinen se.